Very good morning to everybody from Finland. Oikein hyvää huomenta kaikille. I am Tuija Robbins. Minä olen Tuija Robbins. And we welcome you to join into our ASK project for calling help for humanity. Toivotamme teidät kaikki tervetulleeksi liittymään ASK-projektiin kutsumaan apua ihmiskunnalle. And we are having this broadcast in English and in Finnish. Meillä on tämä lähetys suomeksi ja englanniksi. In the end of the meditation, you have some addresses and some information sheet. Tässä lopussa mietiskelyn jälkeen on muutamia informatiivisia dioja ja joitakin muita ja myös osoitteita. Today we have countries Syria and USA. Tänään meidän listallamme ovat Syyria ja USA. Also happy Thanksgiving for everyone in United States. You have the Thanksgiving Day today. Tänään meillä on vuorossa sitten Syyria ja USA ja kaikille amerikkalaisille me toivotamme hyvää kiitospäivää, sillä heillä on tämä päivä tänään. But this time it is night, basically night in United States. Nyt tällä hetkellä on periaatteessa yö menossa tuolla Yhdysvalloissa. We have been talking about Master DK. Me olemme puhuneet mestari DK:sta. We are students of his teaching. Olemme hänen opetuksensa oppilaita. He is the one who is said to be behind the education of especially Western disciples at this time. Häntä sanotaan, että hän on tällaisten länsioppilaiden opettaja ja koulutuksen takana tässä ajassa. He is also called the messenger of masters. Häntä kutsutaan myös mestareiden sanansaattajaksi. And this is a little good hint for this time as well, what is said that we are living. Ja tämä on pieni hyvä vihje siihen, mitä aikaa me itse asiassa elämme. It is said that this is the time of the forerunners. Sanotaan, että tämä aika on niin sanottujen edelläkävijöiden aikaa. Like the John the Baptist was walking before the Christ, now the group is John the Baptist. Silloin aikaisemmin, samalla lailla kuin Johannes Kastaja kulki Kristuksen edellä, tässä ajassa ryhmä on tämä Johannes Kastaja. We are John the Baptists. Me olemme Johannes Kastajia. It is our task to inform about his coming. On meidän tehtävämme ilmoittaa hänen tulostaan. This time is set to be ending 2025. Tämän ajan sanotaan päättyvän 2025. So we are living the last years of this time. Elämme viimeisiä vuosia tätä aikaa. And this is the highest moment than ever in our incarnation to really begin to formulate our work in outer plane, on outer plane. Ja tämä on sitten korkein aika ruveta muodostamaan tai muotouttamaan omaa osuuttamme ja työtämme fyysisellä tasolla. It does not mean that we have to be seen. Se ei tarkoita sitä, että meidän tulee olla näkyvillä, but it means that we really consciously participate in it. Mutta se tarkoittaa, että tietoisesti todellakin otamme siihen osaa, and also we are regular in that work. Ja että olemme säännönmukaisia tässä työssä. We cannot jump back and forth, and we should be able to create very strong
relationship and strong community around us. Meidän tulisi kyetä vahvistamaan ihmissuhteita ja vahvistamaan hyvin voimakas verkostoituminen ympärillämme. I was yesterday reading from unfinished autobiography from the page 302 and would like to read that again. Luin eilen tuosta loppuun saattamattomasta elämänkerrasta sivulta 302 ja luetaan se vielä uudelleen. It is in this light that we can understand how it is that from the position of greater knowledge and wisdom of the hierarchy, certain things are known to be inevitable for the human family, and certain other things are subject to our responses to developing events. Tässä valossa voimme ymmärtää, mistä johtuu, että hierarkian suuremman tiedon ja viisauden asemasta käsin tietyt asiat tiedetään olevan väistämättömiä ihmisperheelle, ja kun taas tietyt toiset asiat ovat riippuvaisia meidän vastauksestamme käynnissä oleviin tapahtumiin. What we call the Second World War was not in fact karmically necessary, and military warfare on the physical plane might have been avoided had certain achievements been attained. Se, mitä me kutsumme toiseksi maailmansodaksi, ei itse asiassa ollut karmisesti välttämätöntä, ja aseellinen sodankäynti fyysisellä tasolla olisi voinut olla estettävissä, jos tietyt saavutukset olisivat toteutuneet. The working out of the plan by the hierarchy during the past 12 years had to include action which became impossible when humanity close to precipitate the second phase of the great world conflict on the physical plane in actual military warfare. Hierarkian laativan suunnitelman viimeisen 12 vuoden aikana piti sisältää toimenpiteitä, jotka tulivat mahdottomiksi, kun ihmiskunta valitsikin suistumisen suureen maailman konfliktiin fyysisellä tasolla ja siten varsinaiseen aseelliseen sodankäyntiin. What is interesting here is that this Second World War was not karmically necessary. Se, mikä tässä on mielenkiintoista huomata, että toinen maailmansota ei ollut karmisesti välttämätöntä. There are some conflicts which are related to our actions and thus they will be karmically happening. On tapahtumia, jotka liittyvät meidän tekoihimme niin, että karmisesti ne tulee tapahtumaan. But not all. Mutta ei kaikki. We do also karmical situations all the time. New ones. Me teemmekin koko ajan uutta karmista tapahtumasarjaa. D.K. hints in many writings about the possibility of the Third World War. Mestari D.K. puhuja vihjaa monessa kirjoituksessaan mahdolliseen kolmanteen maailmansotaan. But he always say that that is possibility. He does not say that it will happen. Hän sanoi, että se on mahdollisuus, mutta sen ei tarvitse tapahtua. If that will happen, it will be the war of religions. Hän sanoi, että jos tämä tapahtuu, se tulee olemaan uskontojen sota. We see that developing around us. Me näemme tämän kehittymässä ympärillämme. He says that this war should be fought upon the mental plane. Hän sanoi, että tämän sodan tulisi tapahtua mentaalisella tasolla. When we study about the difficulties in human family and the arising of terrorists, it is a part of that possibility.
kun me katsomme tätä sotaa, mahdollista sotaa ja terrorismin kehittymistä, me näemme, minne suuntaan ja mitä mahdollisuuksia se tuo. Well, he was saying that if disciples did their work, did strongly their work, that would have been stopping. Hän sanoi, että jos oppilaat olisivat tehneet voimallisesti omaa osuuttansa, se olisi pysäyttänyt tapahtumaketjun. It would have been stopping the development onto the physical plane. So we have to question upon ourselves. Do we do now enough? Meidän täytyy kysyä itseltämme, teemmekö nyt tarpeeksi? Are we available? Olemmeko me saavutettavissa? Are we available for our souls? Olemmeko sielullemme saavutettavissa? Do we hear the call of hierarchy and the Christ? Kuulemmeko Kristuksen kutsun ja hierarkian kutsun? Are we still strongly aware? And do we still remember why did we born for this time? Olemmeko hereillä, olemmeko valaistuneita, kuulemmeko tai muistammeko, miksi synnyimme tähän aikaan? Now our work is really in our hands. Nyt meidän työmme on käsissämme, todella käsissämme. That's why what is a must is that we have to continue our regular meditation work. Se mikä on todella pakollista on se, että meidän täytyy tehdä jatkuvasti säännönmukaista mietiskelytyötä. This is our job to invoke higher energies to be precipitated upon the physical plane. Meidän tehtävämme on tuoda ja kutsua korkeampia energioita fyysiselle tasolle. And that will strengthen the forces of light upon physical plane. Ja se taas vahvistaa valonvoimien toimintaa fyysisellä tasolla. We are living today the full moon day as well. Tänään meillä on myös täydenkuun päivä. This coming 3 days after the full moon are very important times to work for the forces of light. Nämä täydenkuun päivät, 3 täydenkuun jälkeenkin ovat erittäin voimallista tämmöistä jakamisen, energioiden jakamisen aikaa. So let us have in our awakened consciousness now the situation upon earth in our humanity very clear. Olkoon nyt meidän tietoisuudessamme tämä tapahtuma, mikä tapahtuu ihmiskunnassa, erittäin selkeänä. Let us not close our eyes, even though you would be living in the areas which are very normal and safe. Vaikka eläisittekin paikoissa, missä kaikki on hyvin ja normaalisti ja tuntuu turvalliselle, you must just study the world news and you see that in the world, in majority places, it is not safe. Kun katsomme kaikkia muuta ympärillämme, niin maailma ei ole ollenkaan turvassa nyt tässä ajassa. And one reason is because of our absolutely horrible weapons. Ja yksi syy, minkä takia näin on, että meillä on aivan hirvittäviä aseita. We can explode our whole planet several times. We have so much explosions. Meillä on niin paljon räjähteitä, että me voimme räjäyttää koko pienen pallomme useaan kertaan. That is why it is important to keep the cool and balance
and the willingness for cooperation. Sen tähden on tärkeää ylläpitää tasapainoa ja tahtoa ja halua yhteistyöhön. It is also very important that we work with the spirit of peace and call the peace upon earth. On myös tärkeää työskennellä rauhan hengen kanssa ja kutsua rauhaa maailmaan. So let us now again go deeper into our meditation. Menkäämme nyt syvemmälle mietiskelymme. By forming in the beginning, breathing the white light through our lower triangle, through three lower bodies, mental, astral and physical, and by sounding Om through those bodies. Hengittäkäämme nyt valkoista valoa alemman kolmion kautta meidän kolmen alemman kehomme, mentaalisen, astraalisen ja fyysisen. Ja lausukaamme joka kerta Om tämän kehon kautta. Imaginatively form a triangle formed by you as incarnated soul, you as soul upon higher mental plane, and with the soul of your nation. Mielikuvassasi luo nyt kolmio, joka muodostuu sinusta inkarnoituneena sieluna, sinusta sieluna korkeammalla mentaalisella tasolla, ja sielusta, kansasi sielun kanssa. Focus upon the triangle, great triangle formed by Shambhala, hierarchy and humanity. Keskittäydy suureen suureen kolmioon, joka muodostuu Shambhalasta, hierarkiasta ja ihmiskunnasta. Aligning with the planetary head center, Shambhala. And our father, Sanat Kumara in Shambhala. Keskittäydy pääkeskukseen, planetaariseen pääkeskukseen, Shambhalaan ja isämme Sanat Kumaraan, Shambhalassa. And then to planetary heart center, hierarchy, which is the greater ashram of Sanat Kumara. Ja sitten planetaariseen sydänkeskukseen, hierarkiaan, joka on Sanat Kumaran suuri ashram. And to the great heads in hierarchy, ja kolmeen suureen johtajan hierarkiassa, Bodhisattva, Manu and Mahachohan. Bodhisattva, Manu ja Mahachohan. And seven ashrams in hierarchy through which the seven divine rays are pouring through. Ja seitsemään ashramiin hierarkiassa, joidenka kautta seitsemän jumalallista sädettä vuodattuvat läpi. Reaching humanity, the planetary throat center.
tavoittain ihmiskunnan, joka on planetaarinen kurkkukeskus. Reaching the new group of world servers, saavuttaen uuden maailman palvelijoiden ryhmän. And this is the vertical line. Ja tämä on vertikaalinen linja. Turning now horizontally, joka nyt kääntyy horisontaaliseksi. Reaching the initiates, disciples and aspirants, saavuttaen vihityt, oppilaat ja aspirantit, men and women of goodwill, hyvän tahdon miehet ja naiset, workers of light, valotyöntekijät, and the rest of the humanity, ja sitten loput ihmiskunnasta. Aligning with the members of our triangles, virittäytyen kolmioidemme jäseniin. And all the co-workers of light. Ja kaikkiin valotyöntekijöihin. Standing consciously with the forces of light. Seisoen nyt tietoisesti valon ryhmien voimien kanssa. The Christ has said, wherever two or more would have been gathering in his name, there he would be. Kristus on sanonut, että missä tahansa kaksi taikka useampi olisivat kokoontuneet hänen nimensä, siellä hän olisi läsnä. Let us gather in his name. Kokoontukaamme hänen nimensä. We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. Welcome his presence. Toivota hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. Remember what Master DK has said. Muista mitä mestari DK on sanonut. He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name and with faith in the response will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa pyydetään hänen nimensä vastaukseen uskoen, se tulee tapahtumaan. Remember that. Muista tämä asia. Let us respond to the vibrations of the Christ. Vastatkaamme nyt Kristuksen kutsuun. Hierarchy and the Christ are looking upon humanity. They are seeking those who are able to respond to the future, to the nearing energies of the Lord. Hierarkia ja Kristus katsovat lakkaamatta ihmiskuntaan ja heitä,
jotka pystyvät vastaamaan tulevaisuuteen ja lähestyvän Herran lähestyviin energioihin. Respond to that vibration. Vastaa tuohon värähtelyyn. And be with your fellow human beings. Ja ole yhtä kaikkien ihmisjäsenten kanssa. Your sisters and brothers, as the Christ is with you. Samalla tavoin kuin Kristus on sinun kanssasi. Feel your human family, the suffering humanity. Tunnista tuo oma ihmisperheesi, kärsivä ihmiskunta. Let us sound now the great invocation number one with thought and from our strength. Lausukaamme suuri invokaatio numero yksi ajatuksella ja tahtomme voimalla. Let the forces of light bring illumination to mankind. Let the spirit of peace be spread abroad. May men of goodwill everywhere meet in a spirit of cooperation. May forgiveness on the part of all men be the keynote at this time. Let power attend the efforts of the great ones. So let it be, and help us do our part. Tuokoon valon voimat valaistuksen ihmiskunnalle. Levittäytyköön rauhan henki kaikkialle maailmaan. Kohdatkoon hyvän tahdon ihmiset kaikkialla yhteistyön hengessä. Olkoon anteeksi anto ihmiskunnan perusta näinä aikoina. Olkoon voima läsnä suurten olentojen ponnisteluissa. Näin tapahtukoon ja auta meitä tekemään osuutemme. Let us now concentrate upon Syria. Keskittäytykäämme nyt Syriaan. It is said that Syria might be one of the places where the preparation is happening for the school, for the advanced school for Egypt, in Egypt. On mahdollista, että Syriaan tulee tämä alustava koulutus, joka tähtää sitten edistyneempään kouluun Egyptissä. Syria is very important place at this time. Syria on erittäin tärkeä paikka tässä ajassa. Also there are those horrible prophecies that the Armageddon is happening in Syria. On kauhistuttavia profetioita, että niin sanottu Armageddon tapahtuu Syyriassa. It is also said that this is Armageddon. Sanotaan, että tämä on jo Armageddon. Also we have to notice that it is said that Master Jesus is in Syrian body. On myös huomioitava, että mestari Jeesus on syyrialaisessa kehossa. Master Jesus has, I don't know, can we even call that, it is impossible work, but we cannot say it this way that it is impossible, but it is a huge work. He is supposed to bring together churches. Mestari Jeesuksella on ihan, voisi sanoa, mahdoton tehtävä, mutta tehtävä ei ole siis mahdoton.
tuoda yhteen maailman kirkot. When we have the religion in our focus, we know that this is the most heated area in human psyche at this time. Kun puhumme uskonnoista, me tiedämme, että uskonto on kaikista vahvimmin latautunut tässä ajassa. It looks like that we humans cannot relate to religion without solar plexus or sacral center. Näyttää siltä, että me osa ihmiskunnassa keskittäytyä uskontoon ilman solar plexus taikka sakraalikeskusta. Heavy things are worked out in Syria. Hyvin raskaat asiat työstyy Syyriassa. It is the playfield of karmic relationships. Se on karmisten suhteiden näyttämönä. Let us stand with the forces of Lord Jesus. Seisokaamme nyt, taikka nouskaamme mestari Jeesuksen ryhmän kanssa työskentelyyn. Let us stand with the forces of Christ. Seisokaamme Kristuksen ryhmässä. Let us stand in the army of the Lord. Seisokaamme Herran armeijassa. Calling now. Aid and help. For Syria. Kutsukaamme nyt apua Syyrialle. Let us call help in our own words. Kutsukaamme apua meidän omin sanoin. For the nation of Syria. Syyrian kansalle. Let us call the soul of Syria to appear. Kutsukaamme Syyrian sielua ilmestymään. And the soul forces to descend, ja Syyrian sielun voimia laskeutuvaksi.
Let us see the forces of restoration and the forces of light working in Syria. Nähkäämme jälleenrakentamisen voimien ja valon voimien työskentelevän Syriassa. See the Christ standing in the heart of Syria. Näy Kristuksen seisovan Syyrian sydämessä. Let us call the purpose of Syria to be established. Kutsukaamme nyt Syyrian sielun tarkoitusta manifestoitumaan. And let us occultly demand that to happen. Ja okkultisesti vaatikaamme sen tapahtuvaksi. Let us create a unified, defending, protective wall of light around Syria, imaginatively. Nähkäämme nyt yhdistynyt, suojaava ja vartioiva valo seinämä Syyrian ympärillä, which is magnetizing all the good and the soul in Syria. Joka magnetisoi kaiken hyvän ja sielun Syyriassa. And not letting any evil to come in. Eikä päästä mitään pahaa tulemaan. See this great wall of light expand and blend with the other countries that we have been focusing upon. Näe, kuinka tuo valoseinämä laajenee ja sulautuu kaikkien niiden maiden kanssa, joita olemme jo mietiskelleet. Seeing the Christ in the heart of every following country, nähden Kristus kaikkien seuraavien maiden sydämessä. France, Ranska, Sweden, Ruotsi, Belgium, Belgia, Germany, Saksa, Denmark, Tanska, Holland, Hollanti, Italy, Italia, Norway, Norja, Spain, Espanja, Greece, Kreikka, Turkey, Turkki, Great Britain, Iso-Britannia, Russia, Venäjä. Now this light is becoming stronger according to our call. Ja tuon valon vain voimistuen, joka on seuraamusta meidän kutsustamme. And finally including the whole planet. Ja loppujen lopuksi kattaen ja pitäen sisällään koko planeetan. Christ standing in the heart of humanity. Kristuksen seisoen ihmiskunnan sydämessä. Visualize this united effort by hierarchy and by us. Näe tämä yhdistynyt ponnistelu hierarkian ja meidän taholtamme. New group of world servers.
men and women of goodwill, workers of light, uuden maailmanpalvelijoiden ryhmän, hyvän tahdon miesten ja naisten, valotyöntekijöiden. Stand in firmness in the circle of working disciples. Seiso vahvana muiden työtä tekevien oppilaiden kanssa, your soul friends, sinun sieluystäviesi kanssa. Continuing regular, our regular work, jatkaen säännönmukaista työtämme. Making the call, the demand and the expressed light stronger. Tehden kutsusta, vaatimuksesta ja valon ilmaisusta vahvempaa. Dispersing evil, hajottaen pahuutta. And holding the light of the coming one. Ja ylläpitäen tulevan hänen, joka tulee valoa. We bless Syria. Me siunaamme Syyrian. And we bless the world, humanity and United Nations. Siunaamme maailman, ihmiskunnan ja yhdistyneet kansakunnat. Let us sound mantra of the new group of world servers. Lausukaamme uuden maailman palvelijoiden ryhmän mantra. May the power of the one life pour through the group of all true servers. May the love of the one soul characterize the lives of all who seek to aid the great ones. May we fulfill our part in the one work through self-forgetfulness, harmlessness, and right speech. Vuodattukoon yhden elämän voima kaikkien tosi palvelijoiden kautta. Luonehtikoon yhden sielun rakkaus kaikkia niitä elämiä, jotka halajavat auttamaan suuria yleviä. Täyttyköön osaamme yhdessä työssä itseni unohtamisella, vahingoittamattomuudella ja oikealla puheella. May the peace of Shambhala rest upon all the countries and the United Nations. Levätköön rauhan henki, Shambhalan rauha, kaikkien maiden ja yhdistyneiden kansakuntien yllä. Dearest friends, thank you for your participation. Rakkaat ystävät, kiitoksia osallistumisestanne. Today we have again United States. Tänään meillä on myös sitten yhdistyneet Yhdysvallat at 5 p.m. GMT time. Kello 19 Suomen aikaa. Now we will wish you wonderful full moon day. Ja nyt toivotamme teille ihanaa täydenkuun päivää. Namaste from Finland. Namaste täältä Etelä-Suomesta.